Hyvää iltaa ja tervetuloa taas pieneen iltahartaushetkeen. Raamatun sana on ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä. Juuri siinä Jumalan rakkaus ilmestyi meidän keskuuteemme, että hän lähetti ainoan poikansa maailmaan antamaan meille elämän. Kristus on rakkaus, uskalla elää rakkaudelle. Kristus on rakkaus, älä pelkää. Noin eräs Tese-laulu sanottaa tuota Jumalan rakkautta. Tuon rakkauden varassa me saadaan joka päivä elää. Ja sitten tietenkin tänä yönäkin käydä nukkumaan sen varassa, että Jumala on rakkaus, Kristus on rakkaus. Sinua rakastetaan iankaikkisella rakkaudella. Käydään rukoukseen. Pyhä Jumala, kiitos, että sinä olet rakkaus. Kiitos siitä, että sinä rakastat meitä. Pidä hyvää huolta meistä, meidän asioistamme. Pidä hyvää huolta kaikista meille rakkaista ihmisistä. Ja pidä huolta myös kaikista niistä ihmisistä, joita me emme tunne, mutta sinä Jumala hyvin tunnet. Jää siunaamaan tämä alkava yö ja herätä meidät taas huomenna hyvin mielin alkavaan aamuun ja päivään. Tätä me pyydetään Kristuksen nimessä, aamen. Hyvää yötä, Jeesus myötä.